Buenos días. Se on päivä 4. Eli keskiviikko. Me olemme Isatiksessa kiipeilmässä, kuten näkyy. Sinistä sirkuittyyppistä rataa. Tuossa on 24 reittiä. Tämä on reitti 1/4. Kuten näette, Miikka Vapis vakaasta kiipeilytavasta. Puntsukiipeily on jo lähes istunut meidän selkäytimiimme, jolloinka kiipeily on varmaa sektorilla kuin sektorilla. Vasen jalka ylös. Miikan syke lähentelee infarktilukemia, mutta hän taistelee. Retsilit pitävät silti todella loistavasti. Ja näin. Kiitos. Kom igen. Jep. Onko se oikea sieltä hiukan veto ylös? Siis. Jaa. Come on. Low and steady. Hi, Julie. Ui. Oi. Roppää. Wow, hieno. Wow, et pysty. Tarkka patjojen asettelu. Tää on vähän erinäköinen reikä kuin Come on.
Onneks oli pää. Täytyy pistää pää. Joo, pääjammi. Oi, mikä pääjammi. Nylkytä, nylkytä. Come on. Nylkytä. Anna sille rakkautta. Vielä vaan. Ennen vuoksaa vielä. Nylkytä vähän persettä ylöspäin vielä. Sä olisit ilmukin alle, onko mahdollista? Vitsi sun käsi taas on siellä. Mut toi auto toi pää. Yes. Oikein siellä lähempää. Reissut ainakin se jää he kotiin vietävää, ilman varpaitakin voi kiinni. Ilman varpaitakin voi kiinni. Oho, kama, pitä. Voi luota jalkoja. Ja oikealla on hyvä nylkyrä. Joo. Tuo on oikein. Siihen, joo. Siinä on nylkyrä. Monke. Mä pääsin kyllä hyvin alas siellä. Oli hiekkaranta siellä sit jo. Joo, juurikin niin. Sinne vasemman kämmenen päälle. Otan vasen kämmen. Just, se on niinku mesikämmen muuvi. Epic split. Ja rento. Missä se jalka menee? Nice. Tosta hyvä se jää. Come on. Hyvä. Se jossu nyt hyvä jatkaa. Se skippasit hyvä knälli. Nice. Se oli hieno. Se oli kyllä naisuli. Se karhuu ärä. Okay. Ikin kiivennyt mitä noin vaikeet. Crack is back on the menu, boys. Väärä käsi. Laita sinne vähän. Jotenkin näin. Ja näin. Ja näin. Se on perustus. Ja toi tulee tosi usein maastuin paikassa eteen. Siihen ylös, millä teet matkailla. Nojaat siihen.
Se vaan sen käsi näyttää olevan niin. Noin, sit vaan se oikea jalka sinne pitkällä. Yes. Noin. Yes. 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 Come on. Yes. Nice. Vähän kiva toi muuvi toi. Hyvää päivää. Buenos días. Roger Rougeau. Yritämme punaista sirkuittia. Lähdemme numerosta 1 katin 5C plus kantti hommeli. Lähdetään katsomaan. Vähemmän sormia, enemmän mantteli ja jalkoja. Just. Se sentti sun käden alapuolelle, siinä olisi hyvä. Siinä, noin, se on hieno. Jees, hyvä Johanna. Noin. Kukku. Yeah. Flash. Day 6. 5 minutes of climbing. Not even fingers. Oh no. Joo.
Kävelmä. Yeah. Yes. Hyvä, ja sirkuitti jatkuu. Viides reitti kiivetty. Avo. Kun väittää löytäneensä jalkaotteita, joten yrittää verisillä sormilla vielä kerran. Reiste tranquilo. Tranquilo. Siellä. Oi. Niin kuin yksi veto. One move. Tämä on. Yes. Päässä valmiina. Sinisäin numero 8. Nyt kameramies nukkuu. Vää. Viisi sininen sirkuit flash yritys. Sori, toteutus. Torture, torment, agony. Come on. No. Come on. Vähän vielä oikealle itseäspäin. Yes. Keskityt siihen, että hyppäät sen jalan päälle. Ja se niinku jalan päälle. Jos pystyt, niin pelässä itseäsi ylös. Just noin. Sit vaan käsisin päälle. Come on. Sit vähän easy. Katot sen hyvän jala sieltä. Yeah. Praise the Lord! Praise the Lord, Jesus! Pienen tauon ja yhden kaljen jälkeen kiipelyjengi päätti teipata vielä muutaman sormen. Jättää sinisen sirkuiten sikseen. 10-20. Hyvä suoritus mun mielestä. Melkein. Voisi sanoa, että puoli. Voisi sanoa. Ja uusi yritys. Ryysuudet ja uusi yritys.
Tiedä sinne väliin. Come on! Sinne väliin. Syvälle. Hyvä oikea jalka. Siellä. Hyvä! Jee! Loistava mää niitä on pieni. Hyvää päivää. Päivä numero 6. Alkupala. Juhlittiin eilen Oonon synttäreitä. Pidettiin kunnon perseet. Tanssittiin ja laulettiin. Keskustaan on tuolla. Nautittiin. Hyvä. Siinä oli sitä. Come on. Oli pidä. Hyvä. Pidä. Come on. Yes. Hyvä. Rauhas. Hyvä. Spot oli hyvä. Come on. Yes. Yes. Ota se. Yes. Oh. Hyvä. Varmuuden voi silti antaa. Tuohon saa niinku vasemmalla. Se näytti hyvältä, kun Miikka nosti vasen oikeat kättä. Ei siihen kyllä paljon jää Miikkaan. Ei Miikan hypättävää. Jos sä nostat oikean käden, niin kyllä metri ylöspäin. Yep. Katsotaan, jos saa kiinni jäsyttää. Kato, come on. Pidä. Noin. Yes. Nyt siitä. Hyvä. Sinne haluaisi oikein. Haluatko toisen käden? Joo. Noin. Yes. Come on. Yes. Ai niin toi ongelma mun tuli. Mä nyt en enää sinä Anteriin. Joo. Nää on lärmeä. Niin nyt pitäis vaan. Oi mikä luonnon ääni. Linnun laulu ja maken sitruunapyyhä. Missä kohta se on? Kymmenen tyydä. Siinä about, jes. Kamaa. Käykäs. Kaloisi kaikki paikat. Kama. Pidä. Kama! Pidä. Kama! Fight. Kama. Sitten metri oikealle päin, mätsäät kädet. Kama, paina. Kama, paino! Okay.
mä aukan sen listan. Kama! Kama! Jees!